kalustoa ja tästä JR1300-luokkaa kyseessä. Juha-Matti Turpeen, otaako sieltä kärkeen, menee tuo sisäkurvin turvi, ei kyllä sieltä 48 Petri Impio kiertelee ulkokautta, riittääkö Honnassa sen verran, tulee sitä suoraan nopeutta, että tässä kohtaa tuo kärkipaikka. Juha-Matti Turpea tuohon kakkospaikalle, 66 Sami Pietilä sitten siellä kolmantena, nelospaikalla sitten Hondalla siellä Jaakko Hutta ja mihin sitten, tuliko sieltä sitten välittömästi Ulgrenin Timppa ajatteli, että säästetään autoa heti kerralla ja otetaan lähtöharjoitus ja se on kokeiltu ja lähti Marikolle. Viimeiseksi tuossa lähtökiihytyksessä niin sitten Filippi lähtö kuitataan ja edellisestä lähdöstä kärkipaikan ottanut Petri Impio ottaa jälleen kärkipaikan, sitten siihen Sami Pietilä tuohon kakkospaikalle ja Juha-Matti Turpea tässä kohtaa tuohon kolmospaikalle. Oliko sitten Petri Impiöltä tarkoituksenmukainen tulla aikaisemmin jää sitten tuonne sijoituksessa alaspäin ja kiusata kilpakumppaneita ja nyt ainakin nappi lähtökärkeen ja sitten muutama metri eroa välittömästi muihin ja karku teille tiukasti. Siinä kuitenkin Sami Pietilä tuolla pienellä 850 Volvolla. Siinähän ei tuossa Volvossa ole painoa, kun jos katsottaa ja mitä siellä Turpea ja Turpea lähtee ulkopuolelta hakemaan tuosta Volvosta ohituspaikkaa. Tässä kohtaa vielä järjestys säilyy. Petri Impio vie Hondalla porukkaa kakkosena siinä Sami Pietilän rengasolu.com Volvolla. Juha-Matti Turpea ja Kuskaapas Oy Toyotalla siinä sitten kolmossialla ja niin näyttää menevän leviää linjaa porukalla, että ei enää tuo asfaltti riitä. Kärkikolmikko siitä hieman karanneena. Jaakko Hutta siellä sitten Hondalla seurailee ja kyttäilee ja odottelee, että jos siellä tekniikkaa murheita tai kunnon painimatsia kärkikolmikolla tulee ja sieltä sitten poimii niitä marjoja tässä kohtaa. Muulle ei ole muuta kuin muu taistelu ei pääse mitään. Vaikka se on munassa, tuli tämän päivän vitonen sitten JR-luokassa. Petri Impio vie edelleen porukkaa, Sami Pietilä siinä kakkosena, Juha-Matti Turpea ja jäänyt nyt jonkun verran tästä kaksikosta ja sieltä Pietilä eturenkaista savu nousee, kun niin viime tinkaan jarrutus jätetään. Ja taistelu tuosta voitosta vielä käytellä viimeisellä kierroksella, että näyttää siellä nyt jotakin höyryntynkkää tulevan tuolta ja kovin leveitä laveita vetää siinä niin, että ei rata riitä ja tässä kohti kun siinä käy sitten se, että sieltä Sami Pietilä ottaa ja kuittaa, kyllä ne on kuittaa ja siellä sitten sen verran sitten taitaa keittää siellä jo Petri Impio Honda, että väsyykö se tuossa menemisessä, ei ihan vielä viimeisen kerran takasuoraan sieltä tullaan ja eroa tulee kyllä väsyy luokalle näin kiertua 300 luokkaa. Sitten lähdetään 1, 2 tosiaan semifinaaleihin ja Nikunen sieltä ottaako Pemarilla kärkipaikan, kyllä ottaa tässä kohtaa, tuleeko siellä sitten jotakin probleemaa saappiin vai ottaako muuten vaan rauhassa vauhin pois. Ilmeisesti jotakin probleemaa näyttää, että nyt ei ole kaikki kohdallaan tuossa hommassa ja näyttää hyytyvää sinne saappiin harman paikka. Toivottavasti se saadaan sitten kuntoon. Kärjessä kuitenkin Sami Nikunen menee Pemarilla ja vetäsy heti reilun eron muihin. Elikkä siinä sitten nähdään, että on sitten sitä voimaa siellä pellin alla riittäviä määriä kakkospaikalla siellä Teemu Kyllönen Ford Escortilla ja kakkospianossa Pemarilla tyylikäs Pemari vie porukkaa ja siellä sitten Reetu Ruusu Racing Datsun Toyotalla siellä sitten Immo Anttila nousee pykälän tuohon kolmospaikassa nimenomaan voimaa sen verran, että ampasee myös siitä Teemu Kyllösen ohi ja ottaa tuon kakkospaikan semifinaalipaikan tässä kohtaa. Kärjessä kuitenkin Sami Nikunen BMWllä, ainakin jossakin kohti sillä oli Volvon moottori, en tiedä onko merkki vaihtunut, mutta lujaa tulee sieltä ja
mutta kyllä siellä sitten Ken Haapalainen, kun vaihteita vaan vetelee, meidän nyt ei kakkonen mennyt heti lähdöstä, niin päälle kun haluttiin ottaa kuitenkin tuo kakkospaikan Nieppola tosiaan tonne kärkeen Kujala siinä kolmantena ja hetken aikaa, ja sitten siellä on matsakuljettaja Jyrki Ylimäki ottaa ja kiertää tuohon kolmospaikalle, ja kyllä mä veikkaan sitten, että tuossa kun suoraan aukeaa muuta aukeaa, niin siellä rupeaa Jyrki Ylimäki hakemaan sitten tuota ohituspaikkaa, ja välittömästi etuvetosella mennään sitä ulkolinjaa eikä jäädä sitten katselemaan sitä sisälinjan paikkaa ja perästä kulkujunan törryyttelimistä vaan otetaan ja näin siellä sitten muutetaan. Ja näin Nieppola vie porukkaa, Jyrki Ylimäki siinä kakkosena kolmospaikalla, sitten Ken Haapalainen. Ja sitten täällä Lauri Annala ottaa siitä sitten yhden pykälän, mutta sillä ei sen kummempaa, vaikka Kujalan siinä ohittikin, niin parempiin sijoituksiin. Maha tai eriin ole vielä mahdollista, sekä ykkönen ja kakkonen menee tuonne semifinaaleihin ja loput keräilyihin, eli tiukasti joutuu menemään, ja tosiaan Ken Haapalainen on käynyt tätä autoa vähän kokeilemassa, mutta ensimmäinen kisamauste tuossa menossa, ja huomaa sitten, että on semmonen auto ilmeisesti ensimmäistä kertaa kenelläkin alla, että ja Järvi Jaltalla ampuu tuonne kärkeen nuori herra, ja muu porukka sitten lähtee ottaa siellä sitten Iinattiniemi ton kakkospaikan kyllä, Lauri Kallanto tuossa kolmospaikalla, Leiviskan Matti nelospaikalla ja vitospaikalla siellä sitten Toyota Starletilla Eelis Liukkonen tässä kohtaa. Ja tosiaan ykkönen, kakkonen edelleen menee tonne semeihin ja loput keräily, eli alkueristä on sillä lailla alkuerä tiukkaa, eli ykkönen ja kakkonen vai semeihin ja keräilystä toki sitten kolme jatkaa, mutta karasista on tiukkaa ja Harja Järvi mukavan kuuloisesti tuo auto, ja sitten 850 Fiatilla 31 Lauri Kallanto siinä kanssa kakkospaikalla taittaa etutassu nousee mukavasti ilmaan. Juho Inattiniemi sitten seuraa siinä perässä, ja Matti Leiviskä tuolla 240 Volvolla sitten siinä, mutta näyttää, että nyt ei pääse ihan siihen iskuetäisyydelle tässä kohtaa, ja myös siellä sitten Toyota Tarletilla Eelis Liukkonen ei menevät siinä sellainen peräjälkeen, ja siellä nyt vähän päästään haistelemaan toisen peräkohtia, mutta ei sitä ohituspaikkaa, ja tosiaan ykkös-kakkossijoituksena ja jatkaa voitolla remeissä, ja toinen jatkaa probleemaa tuon Fiatin kanssa. On nähty yleensä, että Sepolla autot liikkuu vähän eri malliin, vaan nyt on jotakin probleemaa, eikä siellä sitten. Ja Annalan Lauri lähtee heti huimistelemaan, ottaa ja kiertää tuolta ulkokautta ja kuittaa itsensä tuohon kolmospaikalle, ja nyt näyttää siellä sitten, että Iinattiniemi ottaa sen verran rauhallisesti siihen ja tulee noita tiukkoja kurvia, tekee tuollaisen supu. Ja tosiaan eli tuolla etuvetosella kun ajellaan, niin sitä ei mennä sisälinjaa pitkikään, mennään tuolta ulkolta ja otetaan vähän pyöriämpi linja, ja vauhtia on niin paljon enemmän, että sitten täräytetään menemään, että muut sitten siinä sitten vähän törryyttelee sitä niin paljon parjattua possujunaa, ja kyllä se Teemukin hermostuu siihen possujunaan ja lähtee kokeilemaan. Tulee siellä semmoista kolmen sumpua, siinä sitten tuo kolmen porukka kuitenkin jatkaa samossa sijoitus, tai tuolla sijoituskarsinnan puolella ykkönen, kakkonen menossa tuonne.
turpaa ulos tuonne vaan. Siinä Harjajärvi vetää tyylikkäästi tuolla jaltalla. Pikkusen luisuu nakkaa tuolla ja mennään käreessä. Etuvetokuljettaja Tyrki Ylimäki ja Lauri Annala siinä saavuttanut tuota kärkikaksikkoa, vaan miten kierroksia edelleen ajetaan 2 kappaletta, riittääkö siinä sitten matka tuota niin tuohon kärkikaksikkoon. Vetään 2-3, ampuu, mutta Nieppala ottaa kärkipaikan tuon sisäradan turvia sieltä sisäradalta. Pyritään sitten myös 3.11 Lauri Kallanto menemään sinne väliin, ei kerkeäkään. Haapalainen ottaa tuon kakkospaikan ja kyllä kun kaasulle mennään, niin lähtee auto etenemään, vaan tosiaan sen verran on vielä hakurossa tuommoisella autolla menoja, haetaan varovasti, niin takana tuleva porukka sitten ottaa kiinni kolmospaikalla sillä 3.11 Lauri Kallanto tuolla Fiatilla. 8 Pokki Koopilla, häntä seuraa sitten Renton Ruusu Racing Toyotalla Kimmo Anttila ja Anttilan perässä siellä sitten Leiviskan Matti ja tästä kohti Miepporuukaa menossa A-finaaliin. Ken Haapalainen tuossa kakkospaikalla. Menossa myös A-finaaliin 3.11 Lauri Kannalta kolmantena. 3.03 Kimmo Anttila siinä nelospaikalla. Vitospaikalla 3.13 Matti Leiviskä menossa tuonne sijoituskarsintaan ja Teemu Kyllönen tässä kohtaa sitten jäämässä tästä leikistä pois ja kyllä se Nieppola Joni repii tuolla Jas Racing VV:llä tuota eroa, ei siinä Ken Haapalainen päävaiheessa vastaamaan ja sen verran rauhallisesti menee nuo mutkaosuudet tässä kohti ja mikäpä siinä tuntumaa autoa haetaan. Autolla on ilmeisesti sitten jotain muuta isompia kilpailuja tarkoitus ajella. Ylimäen autoa ja Lauri ei jää oottelee tuota Viatin Volkkarin jarrutteluja, ottaa tuon kärkipaikan, kiertää hienosti tuonne ykköseksi ja Ylimäki sieltä sitten kanssa probleemat hoidettu ja ottaa tässä kohti tuo kakkospaikan ja näin. Hyvän startin ottanut Iinattiniemi sitten saa todeta, että etuvetoiset mennään puistas ohi ja perästä sitten tekee vielä voi lyödä vetua, että kuka sillä kärkeä ampuu, onko se Ken Haapalainen, Sami Nikunen, Joni Nieppola, Juuso Harjajärvi, Lauri Annala ja kyllä sieltä mennään Ken Haapalainen, Nieppola. Tällä kertaa ei lähtö epäonnistu Ken Haapalaisella. Ottaa tässä kohti tuo kärkipaikka, siellä ei Nieppola pääse sisäkautta, vaan yritti kyllä hakea tiukasti tuota sisälinjaa, ottaa kakkospaikan. Nikunen tulee sieltä ottaa tuon kolmospaikan, Harjajärvi joutuu tuonne vähän ulkopuolelle, sieltä löytyy Rako ja Nikunen ottaa tuon kärkipaikan. Ja nyt sitten katsotaan, onko se Kenne pitänyt tuota ranteita vähän jäässä ja piilossa ja antanut muiden mennä, ottanut ne tarvittavat sijoitukset ja tähän A-finaaliin sitten lataa kaikki. Tässä kohtaa ainakin näyttää vahvasti siltä, että sitä on siinä Nieppola toki joutuu sitten vähän pidättelemään, kattelee peiliin. Ken Haapalainen vie porukkaa, Joni Nieppola siinä kakkosena. Sami Nikunen tuossa kolmospaikalla, Jyrki Ylimäki tuossa nelospaikalla. Siellä haetaan 2-3 erilaista linjaa. Nyt menee Ken Haapalainen leveäksi ja se kostautuu välittömästi. Kärkipaikka ottaa Joni Nieppola ja samasta reiästä menee myös Sami Nikunen. Ken Haapalainen tipahtaa tuohon kolmospaikalle ja Jyrki Ylimäki löytää sieltä saman tien reijät, ottaa kolmospaikan, Haapalainen tippuu sinne nelospaikalle. Nieppola nyt tuolla kärkisijalla ja nyt sanotaan, että nyt on Joni Nieppola sillä paikalla, missä tykkää parhaiten ajalla, että kyllä siellä sitten Sami Nikunenkin joutuu katselemaan. Luisun nakka, oliko se liian pitkä luisu? Vie porukkaa, Sami Nikunen siinä kakkospaikalla, Jyrki Ylimäki nelospaikalla, kolmospaikalla, Ken Haapalainen tuossa nelospaikalla, Nalla Lauri sitten siinä seuraavana, Harjajärvi seuraa siellä sitten kutospaikalla. Ei riitä, nyt meni Nikunen kyllä niin pitkästi, että Ylimäki ottaa siitä sen hedelmän, nousee tuohon kakkospaikalle.
Ja siellä sitten vielä Nikunen koittaa saada paikkaa takaisin, mutta kyllä se sulkee sen radan. Joni Nieppola voi siinä hetken hengähtää. Ja Ylimäki lähteekö hakemaan heti tuolla ulkoa ohituspaikkaa? Ei lähde. Kärjestä tulee Joni Nieppola, vie porukkaa 304. Sami Nikunen on päivän kakkonen, Jyrki Ylimäki päivän kolmonen. Kakkospaikalle tässä kohtaa, ottaako sillä sitten Jere Pietilä kakkospaikan ottaa, meneekö sisäkautta sitten tuolla takasuoralla jo ohi, ainakin rinnalle yrkii menemään ja miten siellä jääkö reikää tuonne sisäkurvin puolelle ja siellä sitten vähän kylkikotsujulta ottaja nousee vähän kakkaille pyörällekin ja Tiiro sitten tuonne ulkoraan puolelle ja kärkipaikalle sitten Jere Pietilän numerolla 1. Ikä on 13 vuotta, koululainen, rengasoulu.com, Oulun Romu, JHA Service, Huippu Fiksi Oy, Auto, Linki, Dollarikaara, Oy, JS Auto, Motosten Vaji, enemmänkin näitä kilpailuja kokeilemusta on ja kakkospaikalle siihen sitten Kivikylmälahti, kolmospaikalle siellä sitten noustaa Elis Liukkosen toimesta JHA Service Pemarilla ja nelospaikalle sitten Miika Kyngäs tuolla Nissan Migralla. Veeti Tiiro ottaa ja lähtee omille teille. Kakkospaikalla siellä sitten Kivikylmälahti ja kovasti siellä sitten Elis Liukkonen tuolla JHA Service Pemarilla seuraa ja lähtee hakemaan. Miika Kyngäs lähti tuolta ulkoa kiertelee, vaan kierteli sen verran kaukaa, että siinä ei sitten edellä menemään sen kummemmin kiinni oteta. Kimikylmälahti kärjessä ylhäisessä yksinäisyydessä saa sitten ajella ja miettiä siinä ajolinjalla jo A-finaalin lähtöön. Kuinka lähtee ulkoreunasta lähtee sitten kun pannaan kakkosta päälle Veeti Tiiro tuolta sisältä vaan kerkeääkö sitten tuolta ulkolta ei kerkeä. Niklas Tiiro, Veeti Tiiro kärkeen, Elis Liukkonen Pemarilla tuohon kakkospaikalle, Sami Pietilä tuohon tässä kohti, Jere Pietilä tuohon kolmospaikalle, Lintulahti sitten Emeli Lintulahti tuohon nelospaikalla, vitospaikalla siellä on Kylmälahti ja kutospaikalla sitten Niklas Tiiro tässä kohti. Ja kakkosautolla siellä tuuletus on päällä, ovi roikkuu pikkusen ravollaan siellä. Pitää vielä vähän pitelee kiinni. Ja sitä tietää kuitenkin on tuossa kakkospaikalla. Nelospaikalta tulee siellä sitten Kylmälahti, vitospaikalla numero 9 Emeli Lintulahti ja kutosena 7 Niklas Tiiro. Ja tämän jonon molemmissa päissä on sitten kärjessä, jos katsellaan, niin Tiiron veljeksiä. Veeti Tiiro vie ja Niklas Tiiro sitten tarkkailee tuolla perillä, että mites ne muut menee. Taitaa vaan olla niin, että Niklas Tiirolla on tuo ensimmäinen kilpailu kyseessä ja velipoika Veeti Tiiro ajellut jo pitempään vuoden pari verran, että on tuota kokemusta, mutta siellä sitä sitten nuoremmillakin kokemusta. Elis Liukkonen siinä kakkosena, numero 1 Jere Pietilä kolmantena edelleen, neljäntenä 113 Kivikylmälahti, vitosena numero 9 Emeli Lintulahti ja Niklas Tiiro tuossa kutospaikalla. Ja ei siinä nyt sitten Elis Liukkonen pääse tuolla Pemarilla hakemaan, jos ei siellä Veeti Tiiro nyt noita virheitä tai tekniikkamurheita tule. Tämä kärkikaksikko ottanut sitten tuosta seuraavasta porukasta 3-4 kuljettajista, eli Jere Pietilästä ja Kivikylmälahdesta, niin sitten vähän reippaamme tuota väliä sitten siellä paikalla
nuoren 5 tänään on Emeli Lintolahti ja 6 numerolla 7 Niklas. Numerolla 2 tuohon kakkospaikalle tässä kohti. Sami Pietilä tuossa kolmospaikalla. Henri Julperi lähtee sitten Volvolla tuolta ulkolta hakemaan sisälle puikkaa. Sitten Heikki Salo ottaa tuon 4. Julperi 5. Lintulahti tässä kohtaa 6. Joni Nieppola jatkaa siitä mihin viimeksi jäi. Ja on karannut tuolle jo muutaman auton mitan päähän. Kärkiporukasta Toni Heistola siinä sitten 2. ja Sami Pietilä tuolla pikkuvolvolla sitten tuossa lähtee Heittola haastamaan heti ulkokautta. Ei halua katsella perävaloja 2 parasta tosiaan. Ja kyllähän sieltä se reikä sitten menee, mutta kärjessä Joni Nieppola 2. Sami Pietilä, Toni Heittola, Henri Julperi. Sitten Jani Lintulahti nousee siihen ja Heikki Salo tippuu tuonne 6. Hakuusta on siellä. Nieppola karkaa ja tosiaan kun 2 parasta oli menossa suoraan tuonne semeihin. Ei siellä sitten Heittola sitten pääse haastamaan Sami Pietilää, joka on 39-vuotias kuljettaja, rengasasentaja ammatiltaan. Rengas on ollut sitten kouluromuudella Ricarda auto. On kyllä katsottu ties automotolla kärkeen. Antti Juntunen tässä kohti tuossa 2. Sitten on siellä 3. numerolla 18, vaikka meidän papereissa jotakin muuta, niin varmaankin Jani Arola. 12 Kalle Parkkila, siinä seuraa 2014 Mika Lalli ja peränpitäjänä siellä Alfa-raneella sitten Antti Kortesalmi. Eetti Tiiro, nuorten luokan kuljettaja, niin kuin huomaatte, kun täällä saa ajaa sitten myös nuoret täällä yleisen puolella. Niin vauhtia riittää, kuljettaja on sen verran kokenut, että on tuossa kärkipaikalla veneessä suoraan lähtee hakemaan ajolinjaa ja sehän ei ole hirveän hyödykäs linja, tippuu tonne peränpitäjäksi. Kärjessä edelleen 20 Veeti Tiiro 210 Antti Juntunen 18 Jani Arola siinä seuraa ja sitten siellä haillaan erilaisia linjoja ja Volvo menee nyt sitten Parkkilalla tuossa sitten on Kalle Parkkilalla yritystä enemmän riittävästi ja Kortesalmi edelleen tuossa 5. Toki siinä nyt on sinänsä turhaa, eli samoihin keräilyihin ollaan kuitenkin menossa 1, 2 siellä pääsee semifinaaleihin ja lopulta vielä hakea kohdalla 24. Janne Valkama ottaa tuon kärkipaikan, Lauri Annala sitten ampuu tuonne ja ottaa tuon kärkipaikan. Valkama rupesi jarruttelemaan puolensa välissä suoraan, ei kannata. Annala ottaa kärkipaikan, sitten Taavi Ylimäki tuohon 2. Janne Valkama tippuu 3. sitten Hintsalakin siellä, eli Matti Hintsala hakemassa jo sisäkautta ohituspaikkaa ei vielä löydä. Miika Grönlund tuolla pienellä Volvolla ja siellä sitten jo Janne Valkama tekee omia piruetteja. Tuolla tavalla tietenkin on hakee noita jarrutuspaikkaa, vaan särkykö sieltä sitten ei kyllä sieltä päästä jatkamaan Leino Turpeeltaalla sitten. Ei Toyotasta oo. Lauri Annala kärjessä tässä kohtaa Taavi Ylimäki siinä sitten seuraa. Hakemassa sitä ohituspaikalta kyselee Laurilta lisää vauhtia. Matti Hintsala sitten Hondalla siinä 3. Ja Miika Grönlund tuossa 4. Kärkikaksikko karkaa nyt kyllä vauhikkaasti muilta ja katsotaanpa tällaista painimasta ja siellä sitten harjoitellaan äkkiä sitten näistä kuljoista käydessä. Molemmat kuljoittaa pihalle ja sitten tullaan tuolta takaa ja napsitaan ne marjat, poimitaan paremmat paikat tässä kohtaa ja kyllä sieltä nyt Janne Valkamalla on todella leveitä linjaa tuolla
siinä nyt mennään 3-4 autoa rinnalla. Ottaako Toni Heittola tuolta sisäkurvin puolelta? Ei, kyllä siellä 12 Kalle Parkkila ottaa tuon kärkipaikan. Toni Heittola sisäpuolelta tässä kohtaa kuittaa, nousee kärki siellä Henri Julperi tuossa 3. paikalla. 4. paikalla siellä menee sitten Mika Lalli ja Hintsala rinnakkain, vaan sinne ei Lalli jäänyt sitten enää katselemaan, vaan haluaa nousua tuonne ylöspäin. Ei vielä tässä kohtaa pääse, vielä mennään 3 ja 4 autoa rinnalla. Nyt Matti Hintsalakin lähti huimistelemaan ulkopuolelta. Sieltä Alfa Romeo seuraa sillä perässä. Sijoitukset siellä takana vain. Parkkila taas tuolla takana harrastaa tuota offroad-autoa. Ja nyt siellä kyllä Ralf Paranen ja nyt tuli raju kolari. Ja siinä Julperi Volvo paukahtaa melko tiukasti tuohon toloppaan. Toni Heittola kuitenkin siinä kärjessä. Toni Heittola siellä kärjessä, Matti Hintsala 2. paikalla, 13 Antti Kortesalmi on siellä sitten 3. paikalla ja nyt tuli kyllä, siinä tuli kyllä huomaa kaikki. Salo lähtee tuolta ulkolta kiertämään, ottaa 2. paikan, Valkama tippuu 3. paikalle, Lintulahti siinä 3. huimistelemaan. Jani Lintulahti noussut tuohon 3. paikalle, onko sillä taas Valkamalla jotakin probleemaa, siellä sitten lähtee volkkarilla tuonne ulkokaarteen puolelta, vaan valuuko sieltä autoja eteen. Kyllähän siinä niin vähän käy tässä kohti. Ei vielä päästä nousemaan parista, vasta tultiin siinä takasuoralla ohi. Otetaan tuo 3. paikka Toni Heittola tuossa 2. paikalla. Ja voisin veikata, että siinä Toni Heittolalle tulee melko kiire tuolla Volvolla pietellä Annalan Lauria, kun se tuolla volkkarilla lähtee. Luultavasti jo siinä sitten heitellään sinne rinnalle, näin se tehdään. Ja riittääkö siellä sitten Laurilla vauhtia? Kyllähän se on takkarva pokkara ja kiitos ja hei. Pannaan tuo etulle tuolta ulkopuolelta kiertämään. Kakkospaikalla Toni Heittola vastaa tuossa 2. paikalla tai 3. paikalla vielä, mutta ei suoralla vauhti ylläpitä, mutta pitäisi tehdä kurvissakin muutakin kuin kirkkokyytiä. Tällä hetkellä tosiaan 3. paikalla, 4. paikalla numerolla 10 Antti Juntunen siinä. Ja 5. paikalla 18 Jani Arvola, 6. paikalla siellä sitten Mika Lalli. Ja Mika Lalli ei sitä ole haastamassa. Ja nyt vetää siellä sitten Juntunen leveäksi. Särkyykö auto? Kyllä valitettavasti näin käy. Ja sieltä sitten vähän niin kuin lahjana Mika Lallinen nousupaikkaa seuraaviin lähtöihin. Ja se on motosporttia se. Lauri Annala siinä kuitenkin sitten lähtee kyselemään jo vähän mieppolalta, että mitä vähän kyselee ja sitten annetaan homma menee kytkimen pystyyn, komentaa kaasulla ja näin Volvo lähtee. Taavi Ylimäki sitten tuolta ulkokautta lähtee hakemaan vähän erilaista linjaa ja kyllähän se kuittaa niin, että napsahtaa tuon kärkipaikin Vesitiirio. Tippuu siihen 2. paikalle Matti Hintsala sitten tuohon 3. paikalle Heikki Salolla. Onko sillä nyt jotakin probleemaa, kun näyttää, että takana tulevat vetää vauhdilla ohi, mutta siellä sitten päästään jo tuonne jarrutuksiin takakurveihin, niin ei sieltä aivan vauhdilla tulla. Taavi Ylimäki kuitenkin näyttää sen, että kun tuonne päätösuoraan päähän mennään ja ei ajeta sitä sisäkurvaa nilkuttaen, vaan vetästää reippaalla vauhdilla ulkokaarteesta ja kuitetaan tuonne sisälle. Niin vauhti tuolla takakurvalla. Hintsalakin kyselemässä vähän lisää vauhtia. Nyt siinä Nuorukaisella on tosi paikka kyseessä ja lähtee sinne Hintsala hakemaan tuolta sisäpuolelta reikää. Nyt sinne jättää sitten taas vastaavasti sisäpuolelle sen reijä ja näin se Matti Hintsala sitten hyödyntää sen reijä sieltä ja nousee tuohon. Ja
Ja näin myös kakkospaikka vaihtuu. Kärjessä kuitenkin Taavi Ylimäki menossa A-finaaliin. Matti Hintsala tässä kohdassa menossa A-finaaliin. Veeti Tiido tippunut tuohon kolmospaikalle. Sieltä Jani Arola, kumpi ottaa kärkipaikan. Heittola taitaa sisäkurvin puolelta pitää tässä kohti tuo kärkipaikan numero 18. Jani Arola tuohon kakkospaikalle. Jani Lintulahti nousee tuohon kolmospaikalle. Sitten sillä menee Pietilä ja Lalli rinnakkain. Lalli nousee tuohon nelospaikalle. Lintulahti lähtee hakemaan tuolla tiukassa kurvissa ulkokautta. Arolasta ohitusta ei sitä vielä löydä. Kärjessä kuitenkin Toni Heittola tuolla kuvaan kauniilla Volvolla, joka meinaa etunurkan kautta pyörähtää ympäri noissa tiukoissa kurveissa ja kerää sitten tuolta jonoa mukavasti tuohon perään, että siellä Jani Arola edelleen kakkospaikalla, Jani Lintulahti tuossa kolmospaikalla, nelospaikalla on Mika Lalli ja nyt onko siellä nyt sitten jotain probleemaa. Rengas näyttää olevan Sami Pietilällä tyhjänä, niin sitä on kyllä sitten taisteltu ja tässä kohtaa sitten kun suoraan aukesi, sai Toni Heittolakin tuohon maalla kulkevaan laimaan vähän vauhtia ja voi kallistella ja kellistellä sitten nuo kurvit tuolla niinkö jossakin sirkuslaitteissa riittäviä määriä, että alustan säätöyksikölle voitaisiin sanoa vähän, että jotakin tarvitsisi tehdä tällä. Ratakin on lämmennyt, niin mukavasti ratas puree tuohon tiehen ja sitten lähetään. Joni Nieppola ampuu sinne kärkeen, Toni Heittola, Lauri Annala. Siellä sitten menee tässä vaiheessa, taitaa ottaa Lauri tuon kakkospaikan sisältä kurvin turville, Heittola kolmospaikalla, Hintsala nelospaikalla, Ylimäki vitospaikalla, kutospaikalle jätetään Arola tässä kohtaa. Nieppola lähtee vetämään joukkoa, vähän karkaa tuossa, mutta todella hyvä lähdössä sitten ottaa myös Lauri Annala ja on välittömästi tuossa peräkontissa kiinni. Ja nyt varmasti nähdään tiukkaa kaistelua siellä jo vähän sitten kysellään pikkusen lisää vauhtia. No haluaa sitten lähdetään tuonne ulkopuolelle katsomaan. Vielä hakemaan, ottaa tuolta ulopaa. Nieppola vie Annala Lauri kakkosena, Toni Heittola kolmantena, Matti Hintsala neljäntenä. Vitospaikalla numero 18 ja Taavi Ylimäelle tuli sillä rengasrikkoon näköjään ja lähtee ja Lauri Annala käy siellä jo rinnalla, vaan ei vielä riitä, näyttää tuossa kuplassakin sen verran vauhtia olevan, että Nieppola pitää tuon kärkipaikan, lähteekö tuolla sitten Annala hakemaan ulkokautta, ei lähde hakemaan, vaan lähtee siitä sitten hakemaan tuonne ulkopuolelle. Löytyykö sieltä sitten tilaa? Ei kyllä siinä Nieppolalla vauhtia löytyy kans volkkarilla. Ei päästä helpolla Lauria. Siinä kyllä eikä anna ilmaiseksi paikkaa Matti Hintsala. Ja paikalla siinä sitten nousena. Jari Arola paikalle. Tosiaan hänet olemaan rikkopaikalla. Eikö tuli rikkiä siellä nyt ei sitten Nieppola kokeneena kuskilla anna Annala Laurille kyllä tilaa vetää todella tyylikkästi tuonne päätökurviin. Ei pääse Lauri hakemaan sitä nopeampaa linjaa. Sitten mennään tuonne radan tiukimpaan kurviosuuteen ja siellä kyllä Nieppolan linjan pitää ja nyt ei Lauri lähde edes hakemaan tuolta ulkokautta, kun näki äsken, että sen verran lujaa menee, että ei vauhti löydy, mutta ei siinä nyt Nieppola kärsi kyllä virhettäkään tehdä, lähtee sieltä sitten tuonne ulkopuolelle hakemaan, sitten vauhti, nyt katsotaan Nieppola on tuossa sisäpuolella pikkuista klikkausta ja nyt jarrutellaan ja vedellään todella leveäksi. Taistelu on todella tiukkaa. Maali Joni Nieppola, Lauri Annala, päivän 2, 18, päivän 3,
Heittola sitten johonkin mennyt. Ja